Hei Annabelle! Onpa sinulla hienoja leluja! Hirvi! Pieni talo, jossa on ikkuna ja savupiippu. Ja tämä on lammas. Nyt minä pesen sinut. Tässä ovat Annabellen uimapuvut. Sinivalkoraidallinen uimapuku. Vaaleanpunainen pilkullinen uimapuku rusetilla ja hameella. Vaaleanpunainen lammaskuvioinen uimapuku. Keltainen uimapuku vaaleanpunaisella röyhelöllä. Minkä uimapuvun sinä valitset? Lammas uimapuvun tietenkin! Ota lelu. Tule tänne. Valutetaan vaahto. Ja veteen. Tämä on Gelli Buff -jauhetta. Vaaleanpunaista ja vihreää. Kumman valitsemme? Vaaleanpunaisen tietenkin! Katso, mitä nyt tapahtuu! Siitä tuli slaimia! Nämä ovat kylpyleluja! Ota pieni krokotiili! Ja pikku ankat. (Tos)
otetaan paketista toinen pussi. Katso, mitä nyt tapahtuu. Slime muuttuu takaisin vedeksi. Nyt me pyyhimme sinut kuivaksi. Luokseni, Annabelle. Nyt syödään. Katso, miten herkullista puuroa. Hei, Annabelle! Puuro ei ole piirtämistä varten, vaan syömistä varten. Mennään pesemään kädet. Istu tässä. Minä korjaan pöydän. Nyt me piirrämme kanssasi. Tämä on pensseli. Ja tämä on piirustuslehtiö. Nämä ovat sormivärejä. Sinä voit piirtää käsillä. Katso, kuinka paljon värejä. Mistä sinä pidät eniten? Punaisesta. Selvä. Hyvä tyttö! Minä valitsen vihreän.
nukkua. Katso, Annabel, mitä minä nyt teen. Tämä on minun kämmeneni ja tämä on sinun. Olipa kiva leikkiä yhdessä. Nyt pitää pestä kädet. Minä tiedän vielä yhden sormileikin. Annabel nukahti.